Onks niin Harri joskus tässä mukaan onnistunut? Oo. Enkä onnistunut silleen, kun se sitten näytti se ohjaaja, että mikä se... Mikä se hänen ratkaisi. Sä tiedät, niin, että tässä on joku juju, että sen saa kuitenkin. Saa, saa. Siis kaikki saa vai? Joo. Saa enemmänkin nauloja kuin sen kuusi, mutta toi kuusi on sellainen hyvä määrä. No. Mun pitää piilossa sit näyttää. Ei. Joo. Nyt no, ei olla. Nyt sit yksi. Jo. Joo, on yksi. Idea. Yksi idea. En idea. Idea. No näytäpä se idea. Saako kokea? Totta kai. Ootas tota... Penal meni hermaksi. Jos oiskin.